Mä menen näis konne. Mitä? Tää on... Alko uus. Miten? Mulla ei näppys. Eiks mulla... Mulla ei ole sen. Go. Vaikka mä saan. Mä pystyn ampumaan. Pystyn ampumaan, niin mulla ei näppys. Ja menkää flippaa spawnit silleen, että spawnaa tonne tuisaadistuun. Ei kukaan siellä. Mitä se on? No niin, hyvä, että... Kukas mä sitten se in? Okei, no mä enkä hakea tossa. Pitää hakea nopeet, kun mä hittän ne piirin. Noniin. Ai, mun tapettiin. Sitten kun spawnat tähän puolelle, alkaa auttaa tuo heti niin pampua, että näkee. Kuulta, miten täällä on pyykkää ihan matkalla? Voi vittu, mä tipoin alas. Mitä se aisin tässä yhdessä? Mitäkään niitä suisoita ei vaan. Miten nää voi olla tuossa spawnilla? Niin. Wonderful. Totta kai tulee tää... ...boutta. Kun ne saa aina tapoon. Niin. En tii, tää on vaikee sanoa. Oi! Let's go! Toivottavasti pidit tästä pienestä Black Ops 2 trickshotting videosta. Jos haluatte nähdä lisää tämmösiä, pistäkää sinne kommentteihin. Ja dropatkaa like, jos tykkäsitte tästä. Ja se olisi veetyä. Nähdään ensi videossa. Peace!